Turvaistuinviitan käyttö turvaistuimessa. Lapsi voi kiivetä itse istuimen tai hänet voidaan sinne nostaa. Nostetaan viitan helma istuimen päälle ja avataan vetoketju. Avaamalla kaksisuuntainen vetoketju alhaalta saa nostettua viitan ylös ja pois edestä, niin nähdään hyvin kiinnittää turvavyöt sinne viitan alle. Viitta pysyy myös hyvin paikallaan, vaikka lapsi liikkuisikin, eikä helmaa tarvitse nostaa lapsen kasvoille. Turvavyöt saadaan kiinnitettyä varmasti oikealle paikoilleen ja napakasti, ilman paksuja toppavaatteita lapsen ja vöiden välissä, ihan kuten liikenneturva suosittelee. Lapsi myös sopii paremmin istuimeen ja hänen on siellä mukava ja lämmin matkustaa. Viitta voidaan jättää avoimeksi tai laittaa vetoketju kiinni. Kädet voi jättää lämpimään viitan sisään tai ottaa esille käsiaukoista. Kun lapsi otetaan pois turvaistuimesta, avataan taas vetoketju, niin nähdään hyvin avata vyöt. Kokeneempi käyttäjä saa avattua vyöt myös ilman, että viittaa tarvitsee aukaista. Sitten lähdetään taas takaisin ulos pakkaseen, ja lapsi pysyy kylmältä ja viimalta suojassa ja lämpimänä viitan sisällä.